Tervehys, hyvät ystävät, täältä Bad Gasteinin Sparesta, joka sattuu olemaan kylän ainoa ruokakauppa, mutta tännepä oli saatukin esimerkiksi champagnehylly, on vähän halvempaa, on vähän kalliimpaa ja on tietysti sitten snacksit, suolapalat ja viinit ja muut vastaavat nautintoaineet tässä vieressä hyllyssä ja pohdiskelinkin, että miksi näin ei voisi olla Suomessa. Koska tietysti voisi olla, koska tämä toimii suurimmassa osassa Eurooppaa aivan mainiosti. Ja sanoinkin, että huolimatta hallituksen hyvistä alkoholipoliittisista uudistuksista tarvitaan lisää vauhtia suomalaiseen alkoholipolitiikkaan, tai sanotaanko pikemminkin elinkeinopolitiikkaan, koska kaikki ei ole pelkästään verotusta, työmarkkinauudistuksia, sotea ja niin edespäin. Joten otetaan tavoitteeksi viimeistään ensi hallituskaudella, vapautetaan viinit ja tietysti kaikki muutkin juomat ruokakauppoihin ja ruvetaan eurooppalaiseksi.